asuin sun vieressä. No hyvin ainakin kiinni. Paljon. 90 tasa. Joo. Nätti. Tuplat vapauta. Pölly. Iski ohi. Parempikin. Ei, tällainen on. Musiikka haukkuu. Kesähaukea perinteisen menetelmän. Where is the fish? Painetta, painetta. It's coming. Oh, nätti. On se vähintään nelonen. Tää muuten riemastu. Niin, riemastu. Yii, mä arvasin. Vittu, mulle ei uskalla. On nätti. Huhhuh, se...